Heskä kiimaa! Pakpa! Ja jäljät kuis vähän yonder! Me jätiin viimeksi tänne temppeliin, missä oli se... Kerrottiin sitä miehestä, jonka aika on unohtanut ja... jos mä ihan väärin muistan, niin... Ja me pystytään tällä saarella ja etsitään taikuri. Mitäkö nyt mekin tässä on? Tässä on niinku vaan kivi, jossa on vähän sumua. Voidaan me klearata tää. Mulla on kaikki! Kyllä vain! Pili, pum! Siellä on arkku, nice! PC Sami, ja me saatiin... Oranssia sampoota! No thank you! Minä en halua enää mitään minkään vesi sampoota. Mikä täällä on? Täällä on joku... Onks täällä joku hemmo? Onks se joku hemmo vai... What is it? Täällä on... Mikä tää on? Täällä on teksti. Jostain syystä paperilappu haluaa meiltä niinku 3 aurinkolasia. Aha. Onks toi hämähäkki? Tuo näyttää ihan hämpyltä, mutta se taitaa olla puu. Luojan kiitos, se on puu eikä hämähäkki. Täällä on lisää sumua. Tuolla päällä. Siellä on kissi! Kattokaa tänne ylös ja toi söpö pikku kisu misu! Oh my, minun kisu misu, niin minä tulen hakemaan sieltä söpöliini. Se oli söpö. Kattokaa miten söpö se on! Oi! Ihana pikku pullero! Sinä olet minun! Tule laatikkoon, söpöliini! Ja 8 vielä löytämättä. Mitäs täällä? Täällä on vähän sumua. Hoi, mikä se sisällä on? Mä tarvitsen enemmän kuin noin, mutta... Mikä toi on? Se on joku hirviö siellä murkin sisällä. Mä en tiedä tykkäänkö mä tosta vai enkö tykkää, se näyttää pelottavalta. Ai mä voin kalastaa. Miten mä kalastan? Okidoki. Tätä pitää laittaa suuntiin, mihin se kala on menossa. Jee, mä sain kalan! Mä sain jonkun dip fish. Never record. Nice. Kokeillaan vielä kerran ja sitten jatketaan matkaa. Älä minusta kala välitä, tule syöttiin. Tule. Oi. Sieltä tulee fisu. Tämä fisu vetää ja lujaa. Tänne näin. Jes, mä sain sen kiinni. Mikä kala? Taas dip fish. Come on. Minulla on jotain muuta kuin dippifisuja. Eli täällä on se wizardin huussi, näemme. Siellä se wizardi on. No et sä kyllä kovin ajan unohtaneelta näytä, mutta... Tai itse asiassa sittenkin näytät siltä, että aikaa unohtaa. Toiset silmäpussit ja sä näytät oikein toiselta vanhalta munkilta. Okei, eli tää meidän suuri wizardimme vain... Puhui kaivon korjaamisesta. Ja sumusta, täällä salari, meitsi ottaa silver shampoo, okidoki. Miksi tää peli vihjailee mulle, että mun pitäis värjätä mun ihanat pinkit hiukset pois? No I don't know, mutta kun saatiin tehtäväksi klearata sumua, jos sano kissa. Oi, täällä on kissa, ihana pikku kisumisu. Kattokaa miten suloinen. Nää kissat on aivan sairaansulosia. Minne tulee tänne? Mulla on näitä 3, näitä mua on 1, näitä mua on 2. Oi, so cute! Tästä tulee mielenkiintoista, mun pitää löytää yksi kummitus ja klearata sumua pois. Kummitus! Toivottavasti se ei ollut sen papparaisen luona, koska metsi on jo täällä. Mulla ei oo mitään hajua missä mä oon, mä oon tunneli, kas kun ei kaikuu. Täällä ei kyllä tarvitse kaikua yhtään, mutta aina voidaan leikkiä täällä kaikuu. Mä en uskaltais juosta tällaisessa paikassa, koska mä koko ajan pelkäsin, että kiviä tippuu pään päälle. Okei, tää on Akuna Oasis, tää place, missä mä oon nytte. Mistäköhän mä nyt niinku löydän sen ihme otuksen täältä? Voinko mä klearata tän ilman sitä? No en voi. Kaivo on myrkyn kohteena. Voinko mä avata tän?
mä voin avata sen! Spectrum shampoo. Ahaa, mitäköhän sekin mahtaa tehdä. Meistä pitäisi niinku jostain löytää yksi vispi lisää. Onks toi joku otus? Täällä on joku sepe otus. Mikä sinä olet? Sinä olet Fenicorn. Cool, kattokaa, että se näyttää ketulta. Ketulta samaan aikaan, kun se kääntää mulle pöllyänsä. Älä käännä mulle pöllyä! Kyllä on törkeitä elukoita, ne kääntää peppuansa. Mä nyt jotenkin kattoo se. Minä näin sinut. Sä oot niin söpöä. I love you. Älä ole niin ilkeä minulle, minä haluan vain katsoa sinun fasiaalisia ja sinä olet niin ilkeä. Näytä nyt sitä fasiaalia meitsille. No, ehkä mennään sitten täältä pois ja etsitään jostain vispi. Me kaadan sun puun, koska sulla ei ole vispejä täällä antaa meitsille. Minä otan näitä taikapuita. En mä tiedä, onko se taikapuita, mutta ne kelluu ilmassa tai oikeastaan leijuu ilmassa, jota mä veikkaan, että ne on jollain sortin taikapuita. Koska ne on velhon velhon alueella. Mä en oikein tiedä, mistä mä löydän se vispi. Täällä näyttäisi olla mitään. Mä kaadan sun toisenkin puun. Minä kaadan kostoksi sinun toisenkin puun, koska minä olen pettynyt siihen, että minä en löytä tätä vispiä mistään. Mä kaadan sun kolmannenkin puun. Sä et sano voi mitään vispin locationia, niin sinä saat sitten menettää kaikki puusi siitä kunniaksi, koska näin, ne ovat minun puitani. Kiitoksia ja näkemiin. Eli joo, operation. Etsitään vispejä ja tehdään jotain, mitä me voidaan tehdä. Onks tää normaalia, että mun ukko uppoaa tänne hiekan sisälle? Minä haluan pois täältä. Ai, siinä sinä olet, ystäväisen. Soudutaanko pois? Kyllä vain olen valmis lähtemään, koska mä oon vähän niin kuin... Miten sanois, jumissa tuolla? Mä en oo niinku saanut mitään aikaisemmin. Mä oon vaan pyörinyt ja kiertänyt ja... Nyt katsoo, mitä tehtävään tehdään. Ja täällä on jotain tutkittavaa myös, ja täällä on myös tehtävä. Ylläri, pylläri, hello! Mä sain kalastustehtävän. Tää on ihan nice, mä voitais melkein vois sanoa, että minä otan tämän tehtävän, jos ei se ole kaukana. Se on noin kaukana! En! Minä en mene sinne vielä, minulla ei muuta tehtävää. Mä kuulen miukunnan todella läheltä. Missä olet? Maukissa. Vähän niinku pidempiä maukasuja. Ai siellä, pikku kissipiiri. Cute. No niin, edes jollekin saadaan tehtyä tehtävä. Me saatiin annettua puuta näille kundeille. Hello, majava. Me annettiin näin puuta, ja sitten meidän pitää varmaan mennä onkimaan aika lailla. Täällä kimmeltää ainakin joku todella oudosti. Hei, onks toi niinku normaali, että tossa kimmeltää tommonen laatikko? Minä kokeilen. Oi, se on kissihettiäinen! Oi. Todella suloinen. Metsi sai Lock-nimisen katin. Ja no, meidän tehtävämme oli onkia tässä näin, joten nyt me ongitaan. Me pitää saada yksi punainen kala. Onko se vaikea saada, kun miettii? Tää on itse asiassa kiva hiirellä tää onkiminen. Tule! Mikä kala? Taas! Minun pitää saada Knucklefish, ei mitään kultakaloja. Oi, tossa on joku iso kala. Tule. Come. Tule. Iso kala! Iso kala! Iso kala! Nyt on iso kala! Kaskunen 2 kilo siika! Tule! Mä sain sen! Mä sain kuin Lucky Bronze Fish. Okidoki. Eli ei vieläkään Knucklefishia, mutta mä sain ison kalan. Cool. Kala.
Tule, tule, tule. Nam, nam, nam. Oi, oi, oi. Ja jälleen tärppää iso kala. Iso kala, meitsille. Tule. Se melkein karkasi. Hoplaa, ja meitsi sai taas Lucky Bronze Fishin. Peli, mun pitäisi saada näitä knucklefishejä, ei lucky fishejä. Kala, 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 kala. Noin, ja meitsi sai... tää on nyt silverfish. Nyt tuli iso jöhöti. Knucklefish. Jee, meitsi sai knucklefishin. Hip hip hurray. I did it. Huu, elevaatipana. Hui ai jou. Eli nyt mennään viemään se knucklefishu tolle miekkoselle. Mä en ajattele, että saa sen noin nopeaa, mutta okidoki. Ja nyt meillä on se vispi, meillä on nakle, joten kaivon puhdistus, here I come! Mä voisin vaihtaa näiden hiuksien väriä. Entäs mä käytän tätä? Tää on Spectrum Shampoo. Okei. Okay. Mä en oikein tykkää. No whatever, ollaan sitten valkopää. Onks täälläkin joku tällainen juttu, mitä mä en oo huomannut? What is you? Ähää, tää haluaa kiviä. Musta tuntuu siltä, että jos mä kerään tähän kiviä, niin mä saan toisenkin höttiäisen. Joten ennen kuin me mennään mihinkään, me kerätään vähän kiviä tälle kamulille. Pepe di pepe pepe, ai laulain töitä sten. Kiviä mä keräilen ja jotain ihme juttuja mä rikon täältä. Monta kiveä mä tartten. Enää kaksi kiveä, mistä mä löydän kiviä? Kiviä, kiviä. Oo, siellä on kivi. Hyvä, kun mä teen yhtä questia, sit mä löydän toisen questin. Mä ei, tähän tää questi, uuu. Koko ajan sitten se, mitä mun pitää tehdä, niin jää perus minä. Aina kun mä teen jotain, niin... aina mennään ohitse. Hetkonen, mistä mä pääsin tonne ylös? Minä tykkään vedestä. Hetkonen, sullakin on jotain. Mitä sä haluat? Mitä sä jääpä haluat? Mitä haluat? Haluatko sä mun kivet? Sä halusit sen kalan! Säkö halusit sen kalan? Okei, tää antaa mulle vaatteita. Thank you! Meitsi sai vaatteita! Nice! Eli mitä mä sain nämä? No sullapa on jätkämäinen vaatetyyli, kun sä pidät housuja noin alhaalla, mutta ooo. Me saatiin tällainen vähän aasiastailimpi puku. I like it! No niin, ole hyvä! Ai ai, mitä sain? Mä arvasin! Ihanaa! Miks on noin vihanen? Toi on vähän sotkusempi. Okei, toi tykkää likaisista asioista. Kiitos vain. Minun matkalaukkuni ei ole likainen. Mikä tän nimi oli? Mä haluan tietää kaikkien näiden nimen. Eli mikä sun nimi oli? Se on Kurio. Okidoki Kurio. Täällä on tosiaan koissujuttuja. Näitä voi käännellä. Okei. Täällä on joku puzzlepoikainen. Mistä mä tiedän, mihin suuntaan nää menee oikeinpäin? Onks jossain mitään vihjettä tai mitään vastaavaa? Se olisi joku kiva tietää, kun miettii, että... tällä lähettyvällä on ketään ihmistäkään. Pitääks ne olla tyyliin? Mut mä tein jotain oikein! Ahaa. Okidoki, tän nimi on Kit ja heti kun mä sanoin, että niinku mä en löydä näitä millään, niin pam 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 pam, mä oon löytänyt jo kolme näitä putkeen. Not bad, mulla on 7/5, me pitää mennä siihen laivalle ja me voidaan purkaa vaikka ja mitä sumuja sieltä alueelta. Oi miuku, tää on ihan cute. Nää kissat on niin ihania, niillä oli ihana toi ääni, oikein semmosia... siellä on toinenkin kissa. Oi, mä en voi jättää sua sinne kissa. Mun on pakko hakea sut. Odota siellä, minä tulen kyllä. Minä keksin reitin, älä huoli.
Minä en pääse sinne vaikka kuinka haluaisin. Mä pääsin sinne. Kissi on minun! Tadaa! Epätoivosta huolimatta meitsi teki se ja sai kisun misun sieltä ja nyt mennään sinne kaivolle. No niin, nyt me ollaan tällä kaivolla. Avataan se yhdessä ystäväiseni. Fum! Ja tadaa, kaikki saa puhdasta vettä, hipip hurree, jos se munkki vaikka nyt kuuntelis meitä. Miten saa puhdasta vettä, kun tää on kiinni tää kaivon kansi? Voinko mä niinku... me pitää mennä taas sen wizardin luokse. Miksi se asuu niin kaukana? Vaikka aika on unohtanut sen, niin ei nää kyläläiset oo sitä unohtanut. Marrrr. No niin, papparainen meitsi, korjaa sen kaivoprobleeman, mitä haluat. Aukidaukki, eli meidän ideana on sitten nytten kerätä sille Arcadian Ice ja sitten Spare Parts ja Cloud Catcher Siles. Ja tää ilmeisesti näyttää, että ne olis niinku täällä, ainakin yksi osa. Ja joo, eli mä ja toi Wizardi ruvetaan nyt klearaamaan sitä murkkia yhdessä. Me tehdään joku Cloud Catcher juttu, asia, happeningi, hökötys, whatever. Ja sit me varmaan saadaan nyt ihan aikaiseksi tai vastaavaa. Mut joo, tää jakso tältä erää tässä. Kyllä me saatiin loppujen lopuksi sittenkin jotain aikaa, vaikka aluksi näytti aika sellaiselta, että mä en saa mitään aikaa, mutta no. Loppujen lopuksi meitsi sai ekstra määrän noita höttiäisiä, mitä tossa nytkin leijuu meitsin vieressä. Ja joo. Toivottavasti tykkäsitte, jos te tous kanavalla, muistakaa tilata ja tervetuloa totta kai. Ja hei, kaikki yhdessä painakaa sitä moti, jos te olette lisää tätä sarjaa, koska kun te painatte sitä nappia, se kertoo meitsille, että te dikkaatte, te tykkäätte, te olette lisää ja sitä rataa, joten painakaa sitä. Mä arvostan oikeastaan, joka painaa sitä. Kiitos katsojille, mennään taas, moikka!